Morjesta, immeiset. Nythän on ilma piilentynyt. Veet on semmosia 7-8 asteisia ja sehän tarkoittaa sitä, että varsin niin ahven, niin nyt se alkaa kovasti niin kuin parveutumaan ja saattaa massiivisia olla ne ahvenparvet, mitä löytää. Ja minä olen nyt semmoisella paikalla, sillä kaislikon reunalla, ja siihen on tuuli työntänyt pikkukalamassoja. Yleensä semmoiset rannat, kaislikot, saareedustat, minnekä tuullo, minnepäin tuullo. Niin se tuuli kulettaa niitä massoja, pikkukaloja kerryttyy hirveästi ja se tuo niitä saaliskaloja, ahvenia, kuhia, siellä haukiakin seassa, ihan kaikki. Mutta semmoiset paikat on hyviä ja karikot, karikkojen ympäristöt. Sitten ja ahve on monesti se on ihan järvikohtainen, että missä järvessä se on milläkin syvyellä. Että tässä ei ole vettä kuin semmoinen tässä kohdassa, missä minä olen 5 metriä, mutta se tuonne päin kaislikkoa kohti niin matalalla, että tuolla ei joku semmoinen 2-3 metriä vettä, minne minä heittelen. Ja mulla on tuossa ihan perinteinen vishunteri ja tuosta lähettää heittämään, että heitetään tuonne ja katsotaan, että ruppeeko siltä mitään tapahtuu. Heti mennä sijoittaa. Jo nyt! Ei vieläkään. Ei vieläkään. On koko ajan semmoista näpsimistä ja nyt on kiinni. Tuo ei ollut niin iso ahveni tuo. Mutta siellä on yleensä seassa sitten sitä karhempaa kaveria kanssa, että yleensä pientä ja iso. Monesti vaan sillä on ollut, että kun on parvi, niin isommat yksilöt saattaa olla vähän nyt tunnustaa, että tullut jo ihan hyvään kokoinen. Isommat yksilöt on monesti sitä, saattaa olla pikkusen sivussa aina sitä parvesta, että se jotenkin niin ne aina vähän niin kuin omissa oloissaan kulukkoon, mutta oi kahtokkee mikä möykky. Ne on semmonen 3,5-400 niin jo. Pistetään sankkoon sinne ja jatketta. Mulla on vesi joko aina sankossa tai sitten mulla on haavissa tuossa sumppuna ja minä kalastelen ja sitten yleensä kun tullaan on semmonen taako, että se kala raahoittuu vähän, niin sitten minä vereistän. Nyt on hyvä tuossa. Oikein hyvän tuntune. Oi kahtokkee mitä möykkyä. On tuossa 300-400 vähintä. Aivan mahtavia kaloja. Ja se tosiaan, kun se alkaa se ahven nyt tankkoomaan, niin sille kuule jiki maistuu ja ruoka kuule. Sitten otetaan vaikka tuosta niin kalapeleen tasuria. Nappastaan, koetetaan tuosta venneen alta, että onko sillä elämätä. Monesti tähän seuraan, niin niitä todennäköisesti onhan siellä. On, ei pysynyt. Ei mitään jatketta. On siellä ahvenia. Tämä nyt ei mikään iso yksilö ollut, mutta ahven kuin ahven. Tästä kannattaa tosiaan venneen vierestä sitten välillä pilikkiä ihan. Ihan pilikkimellä ottaa kanssa niitä kavereita sieltä ylös.
sieltä tuas. Nyt on hyvää tuas. Nyt on hyvän kokoinen ahve. Ihan nyt tullaan taas semmonen kunnon pannukarra. Ja nyt tullaan kunnon ahve. Kahtokkei! Hyvää päivää! Nyt on 500. Nyt on jo lähemmäs 500. No on nelipuolikas ainakin, kyllä komia ahve. On kyllä mahtavat. Mahtavalla syönnillä aina tämä ahven syksyllä. Tuohas on kiinni. Oi, oi, oi. Mieltä on. Nyt tasahti. Kohtokke! Ai, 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 mikä köyry. Nyt on köyry, nyt on köyry. Hei, hyvää päivää. Kohtokke. On kyllä mahtavan kokoista ahti. Ei, hyvää päivää, mitä köyryitä. Puoli kilosta, 400. Se on niinku tuo keskikoko on uskomaton. Uskomaton. Nyt on hyvän kokoinen. Hauki. Ei, hyvää päivää. Minä tässä ihmettelin, että minkä takia se tässä pikkusen niin hiljeni haaven ryökäleni. Ai purhana! Mikä körmy! Ei hyvää päivää! Ei hyvää päivää! Kahtokkepa nytten tuos! Ei hyvää päivää! Mitä myllyköitä! Se on lähemmäs, on tuo puoli kiloni jo. On se puoli kiloni. Kahtokke, 40 senttinen. Ei hyvää päivää. On täällä kyllä, on aivan älytön ahvenpäivä tänään tuossa. Ei voi muuta sanoa. Joo, se on tosiaan ahve ollut koko päivä. Suhtu hyvällä syönnillä, välillä on semmosia taakoja. Sitten tullaan semmosia syöntipiikkejä. Piikkejä ja on toiminut tasuri. Jikit. KP-patsijikit.
irtojikit. Verkkokaupasta löytyy tosiaan niitä lajitelmia ja erilaisia lajitelmia. Ja sieltä löytyy vavaat ja kaikki, jos haluaa lähteä koettamaan. Nyt on se aika. Jos haluaa lähteä ahventa koettamaan, niin nyt ahven tankkoon ja kunnolla syöpini pilikkimällä, heittelemällä, välillä tasurilla. Mulla on tiellä tasuri, niin oi ai, ja hetikö sitä nappas kiinni. Heti oli, se on näköjään. Että mä nyt ihan suusta nyt ollut kiinni. Mitenkä se oli? Tarttu kyleistä. Joo. Siinä on 30 litran ämpäristä puolilla kalloja. On. Kuule hyvää aaventa, ei voi muuta sanoa.